Joo, ja sen pitäisi kuulemma olla tämä, minkä pitäisi toimia nytten kunnollammalla. Aha. Ja jos haluatte tämän jutun nähdä, niin kattokaa se mun edellinen video. Nyt sitten koetetaan, että toimisiko tämä. Ei kun siis tämä. Toimii. Hyvä. Se on sitten eri asia, että miten mä saan sitten hoidettua tän hattivattipulmamme. Oi joi, se kävi lähellä. Ihan outo peli kieltämättä. Noin. Pyhä jysäys. En mä kyllä edelleenkään taju tämän pelin logiikkaa, mutta nythän tää ainakin toimii. Mikä salama? Oi, näitkö tuon? Tästä taidamme oppia sen, että testaa kaikki ROM-versiot ennen kuin teet pelistä videota. Nyt ne tulivat levottomiksi. Katso, mikä niillä on. Ha-ha. On aika lähteä. Hattivatit lähtevät tuntemattomiin seikkailuihin ja me kotiin Muumilaaksoon. Tule, pikkumyy! Hihi, tämä oli lystiä! Hyvä! Olet löytänyt ensimmäisen rubiinin palasen. Ja sitten kaikki loput. Hyvä, hyvä! Auta minua koristeiden kanssa. Oi, miten kaunis kakku. Eikös vain? Eikö vain? Täällä on vielä yksi. Minne se pannaan? Voit itse syödä sen. Sinä saat sen kiitokseksi avusta. Sinä saat sen kiitokseksi avusta. Todella nokkelaa. 5 palaa löydetty. Enää 4 jäljellä. Ja siellä viimeinen rubiinin pala. Sopii täydellisesti. Olet löytänyt koko rubiinin. Taikurin rubiinin. Eikö olekin upea? Aivan unohtaa kaiken.
taikuri riemastuu. Lähde mukaan. Nyt lähdetään maailman ääriin. Juu! Jaha, sitä tullaan sentään kotiin. Kuningatar Rubiini, mitä maailmassa? Se ei ole niin suuri kuin kuvittelin. Enkä ilahtunut siitä niin kuin kuvittelin. Mitä minä sillä edes teen? Mitäs nyt? 1000 tulimmaista. Ja minä ku... Mitä ihmettä? Muska Muikkunen ja Tuutikki. Minä olen jo kauan hakenut tätä säveltä. Ja nyt tuntuu kuin palaset viimeinkin asettuisivat kohdalleen. No, aloitetaan sitten. 1, 2 ja 1, 2, 3. En aarteista mä onneani saa, vaan auringossa kun saan vaeltaa. Mun helminauha kaulaa koristaa, vaan sentä mua muumi rakastaa. Tavara tuo kaikki häviää, niin lapsuusmuistot luoksesi vain jää. Ei materia sielun rauhaa tuo, vain kiireettömyys onnen mulle suo. Ei rahattomuus ystävyyttä kaada, et tavaroissa onnea vois saada. Se maalissa on vaan, se aina korvataan, mut uutta ystävää et löydä milloinkaan. On ilo kaksin verroin suurempi, jos ystäville näytän kasvini. Mua kulta-aarteet aina kiinnostaa, mutta ystävää voi sentään rakastaa. On mulla astiat ja hopeat, vaan kutsut aivan liian apeat. En turhan tarkka ole ollenkaan, nyt muumitaloon mennään juhlimaan. Ei rahattomuus ystävyyttä kaada, et tavaroista onnea voi saada. Se maallista on vaan, se aina korvataan, mut uutta ystävää et löydä milloinkaan. On surullinen paikka vuori tää, kun tähtiä vain yksin tähyää. En edes aarre matkalaukua, niin rakasta kuin muumilaaksoa. Ei Rubiinin hajoaminen minua haitannut. Surin sitä, että minun piti lähteä pois muumilaaksosta. Mutta eihän sedän olisi tarvinnut. Voit tulla meille asumaan. Tarkoitatteko todella? Niin. Oma taikuri talossa ei olisi ollenkaan hassumpaa. Me olemme juuri sattumalta leiponeet kakunkin. Muumitalon puutarhassa on muumipapan kristallipallo. Siitä näkee, missä muumilaakson asukkaat milloinkin ovat. Näpäytä sitä henkilöä tai paikkaa, josta haluat tietää enemmän, niin katsotaan, osaanko kurkistaa kristallipallon uumeniin. Jos haluat palata aloitusruutuun tai toisiin peleihin, voit näpäyttää puutarhassa välkkyvää kristallipalloa.
tittivatit ovat outoja pikkuolentoja, jotka matkustavat laivoillaan tuntemattomille seuduille. He eivät kuule eivätkä puhu mitään, mutta näkevät hyvin ja tuntevat sähköisyyden. Heidän sanotaan elävän turmioelämää, mutta itse asiassa he ovat hyvin harmittomia vaeltajia. Ainoastaan ukon ilmalla heitä on syytä vältellä. Hattivateista kerrotaan enemmän kirjoissa Näkymätön lapsi ja Vaarallinen juhannus. Nipsu on Muumipapan nuoruuden ystävien Hosulin ja Sosulin lapsi, jonka muumiperhe on adoptoinut. Hän tuntee itsensä usein väärin ymmärretyksi ja erilaiseksi. Nipsu on hyvin pelokas, mutta rakastaa arvokkaita esineitä. Hänen ahneutensa aiheuttaa joskus hankalia tilanteita, mutta kaikki rakastavat häntä siitä huolimatta. Muumipappa on löytölapsi, jolla on ollut villi nuoruus. Hän pitää perheestään hyvää huolta ja on rakentanut hienon muumitalon. Toisinaan hän kaipaa takaisin seikkailuihin, mutta useimmiten hän tyytyy piippuunsa ja keinotuoliinsa. Hänen huimasta nuoruudestaan kerrotaan kirjassa Muumipapan urotyöt. Piisamirotta menetti kerran talonsa, kun muumipappa korjasi erästä siltaa ja on siitä lähtien elänyt Muumilaaksossa. Piisamit nimittäin rakentavat pesänsä puolittain veden alle ja muistuttavat hiukan majavia. Piisamirotta makaa useimmiten riippumatossaan filosofoimassa ja lukemassa syvämietteisiä teoksia, kuten Maailman tuho tai Kaiken turhuus. Mörkö on kuin suuri musta varjo. Se liukuu paikalle äkki arvaamatta, ja kaikkialla, mistä se kulkee, jäätyy maa sen jäljestä. Mörkö on kiinnostunut muumitalon öljylampusta, ja vaikka kaikki pelkäävät sitä, muumimamma vakuuttaa, ettei se ole vaarallinen. Se on ehkä vain yksinäinen, ja sen voit päätellä lukemalla lisää kirjasta Muumipappa ja meri. Tuutikki on hyvin käytännöllinen olento, jolla on jalat maassa. Hän rakastaa merta ja oleilee yleensä rannalla. Talvisin muumiperheen nukkuessa hän asustaa uimahuoneella ja vahtii Muumilaaksoa. Hän on hyvin kätevä ja auttavainen, mutta toisinaan hän ottaa positiivinsa esiin ja laulaa omia laulujaan. Mymmelin tytär on Mymmelin vanhin tytär, joka vaelsi Muumipapan perässä Muumilaaksoon. Hän on seurallinen, mutta itsenäinen, ja hänellä on järkkymätön itseluottamus. Hänen aikansa kuluu useimmiten pikkusiskonsa Pikkumyyn vahtimisessa, mutta Mymmelin tytär harrastaa myös rakastumista. Pikkumyy on nuorin ja pienikokoisin Mymmelin tyttäristä, ja hänetkin muumiperhe on adoptoinut. Hän syntyi eräänä myrskyisenä juhannusaattona niin pienenä, että hänet pystyi näkemään vain suurennuslasin läpi. Hänet tunnistaa ilkikurisesta naurusta, ja hän on erityisen kiinnostunut onnettomuuksista ja kauheuksista. Tämä puolestaan johtuu siitä, että Mymmeli luki iltasatujen asemesta lapsilleen salapoliisikertomuksia. Muumimamma oli kerran hukkumaisillaan ja muumipappa pelasti hänet. Siitä lähtien he ovat pitäneet yhtä. Muumimamman sydämessä on tilaa kaikille ja hänen lähellään on helppo olla oma itsensä. Muumimamma puuhailee mielellään kukkapenkkiensä parissa tai paistaa pannukakkuja retkille. Hänellä on aina mukanaan rakas käsilaukkunsa, joka on täynnä tärkeitä tavaroita, kuten pari kuivia sukkia, samppanjavispilä tai puuterirasia. Niisku on niiskuneidin veli, keksijä ja matemaattinen nero, joka on ohjelmoinut tämän pelin, eikä sen vuoksi itse esiinny pelissä. Hänkin siis asuu Muumilaaksossa ja tekee enimmäkseen keksintöjään verstaassa. Kuningas Rubiinista sanotaan, että se oli suuri kuin pantti,
Petterin pää, hehkuva kuin auringonlasku ja välkkyvä kuin vesi. Se on koko maailmankaikkeuden suurin rubiini, ja taikuri on etsinyt sitä aikojen alusta asti. Tiuhti ja Viuhti löysivät sen, mutta eivät koskaan paljasta mistä. Pahat kielet sanovat, että he varastivat sen Möröltä, mutta todisteita sen tueksi ei ole. Tästä voit lukea lisää kirjasta Taikurin hattu. Tiuhti ja Viuhti ovat ulkomaalaisia. Heidän saapumisestaan Muumilaaksoon kerrotaan kirjassa Taikurin hattu. He ovat erottamattomia ja asuvat sireenipensaikossa. He raahaavat aina mukanaan suurta matkalaukkua, jossa on heidän kallein aarteensa, kuningasrubiini. He puhuvat outoa kieltä, jota ei aluksi ymmärtänyt kukaan muu kuin Hemuli. Sitä oppii kyllä ymmärtämään, jos tarkasti kuuntelee. Mitä ti sinulle ti kuuluuti, on suunnilleen sama kuin mitä sinulle kuuluu. Nuuskamuikkunen on Muumipapan nuoruuden ystävän Juksun poika. Nuuskamuikkunen on itsenäinen ja vaeltaa talviksi telttoinen ja reppuineen lämpimiin maihin. Kevään tullen hän palaa aina Muumilaaksoon ystäviensä luo. Erityisesti Muumipeikko ihailee suunnattomasti Nuuskamuikkusta, joka ei kerää muuta kuin tarinoita ja lauluja. Mieluiten Nuuskamuikkunen nukkuu maassa ja soittelee huuliharppuaan. Niiskuneiti. Muumipeikko pelasti kerran niiskuneidin erään lihansyöjäkasvin kidasta. Siitä lähtien hän on asunut Muumilaaksossa ja on Muumipeikon paras ystävä. Niiskuneiti on hyvin naisellinen ja turhamainen, mutta tosi paikan tullen hänellä on jalat tukevasti maassa. Niiskuneiti on aina valmis seikkailuihin. Muumipeikko elää täyttä elämää joka hetki. Hän on utelias ja eloisa ja suhtautuu myötätuntoisesti kaikkiin olentoihin. Kuten isänsä, hän rakastaa seikkailuja, mutta kaipaa pian takaisin turvalliseen Muumilaaksoon. Muumimamma on kuitenkin hänen kaikkein paras lohduttajansa. Viljonkka asuu hienossa talossaan Muumitalon naapurissa sukukalleuksien ja vanhojen huonekalujen ympäröimänä. Hän siivoaa taukoamatta ja kantaa huolta teekutsuista, mutta myös lähestyvistä katastrofeista. Ankaruudestaan huolimatta hän on luova henkilö, joka rakastaa jännitystä ja dramatiikkaa. Hemuli tuli Muumilaaksoon yksinäisiltä vuorilta, kuten Niiskuneiti ja Niiskukin. Siitä kerrotaan kirjassa Muumipeikko ja Pyrstötähti. Hemuli harrastaa pohdiskelua ja kasvien keruuta. Hän voi vaikuttaa joskus kärttyisältä, mutta useimmiten hän on valmis sekä leikkiin että seikkailuun.